No niin, Nemppa ja Näsu. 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 Kuuntelet? Näsu. Keskity. Hei. Näsu. Meillä on uuden lelun koittaja sinne. Nemppa. Nemppa. Hyi. Kato, kun on joku ammattimies tehnyt sen. Pistetään se ykköselle se ensin. Katsotaan, toimiiko. Ei välttämättä kovin sähäkästi. Pistetään kakoselle eli täysille. Tuli! Se on kuule sulatteella liikkeessä. Noni. Mä otan kiinni vaan. Oho, ne on vähän sotkeutunut tässä. Tuossa vähän irti niitä sieltä. Ehkä meidän pitää tehdä jotain peliratkaisuja siinä, että... Hempä, me ottaa kiinni vaan. Ota sulka kiinni. Ota vaan. Näsu, tuut sä ottaa sulan kiinni. Näsu. Tuu ottaa sulka kiinni. Ei pakko. Näppä, kato sulka. Sulka siellä. Heippa. No. No johan nyt sitten. Pikkas oli nyt vaisu tämä.